No niin, eli Iisalmessa on sitten niin 7.7.–8.7. niin olutjuhlat. Iisalmen oluset, 35 vuotta jo, ja siellä niissä kinkereissä on tullut monet kerrat oltua, ja siellä on hyvä meininki. Savolainen hyvä meininki ja näin, ja perjantaina siellä on Movetron, Valdos People ja Kaskana. Ja laavantana on sitten Keino, Portion Boys ja Teflon Brothers. Itse menee silloin laavantaina sinne, ja kannattaa tulla ihmiset oluselle sitten vaikka morjestamaan. Ja mulla on silloin supaton käynnissä. Supaton on myös käynnissä sillä olusten aikaa, ja ei siinä mitään. Mutta nyt tehdään semmonen homma, että Islamme olusille, niin minä arvon 2 lippua laavantaa, eli sille samalle päivälle kun minä tulen, ja siellähän on Portion Boys. Streamista tuttu, samaa taivasta katsotaan, ja siellä katsellaan sitten samaa taivasta myös olusille, ja 2 lippua laitetaan arvontaa, ja ne tulloo sitten postissa, minä annan voittajalle sitten yhteystiedot, että mitä kautta ne liput saapi, niin ja lähettää sitten ne ja näin poispäin. Mutta laitetaan arvonta nyt ja kerro, miksi haluat tulla olutjuhlille ja näin, niin katsotaan siitä sitten, niin muutaman päivän sisässä, niin annetaan 2-3 päivää olla ja sitten katsotaan siitä ne voittajat ja ei siinä sen kummasempia. Mutta 7.7.–8.7. niin olutjuhlat Iisalmessa ja mennäpä tällä eteenpäin, ei muuta kuin näihin kuvia tunnelmiin.